Kirin A-poikien kausipaketissa. Viimeisessä ottelussa hieno taistelu. Kotiutuslyöntikisassa kirvelevä tappio Siilinjärvelle. Tänään Kirin kapteeni Matias Viitasaari, mietteet pelistä. No ei, ihan laadukas peli pelaattiin ja sieltä pinna saatiin. Mutta näin ihan kausilla aloitettiin pisteellä ja lopetettiin. Sä Matias pelasit pitkän tauon jälkeen ulkopeliä hienosti tarras. Sulla oli kuulemma Tajakan Juuson Lyöjäjokerin räpyllä. Kyllä oli ja oli aivan laadukas. Ja sitten Kiri kakkospelinjohtaja Jouni Hujanen, mitä mietteitä sulla tästä pelistä? No vähän samoilla linjoilla kuin Matias tuossa, että hyvin taisteltiin. Ensimmäinen jaksokin oli ihan hyvin saatavissa, mutta sitten kaveri löi pari hyvää lyöntiä ja sen menetettiin. Mutta toinen jakso otettiin ja sitten taisteltiin vielä Superissa 1-1, Kotarissa toiseen, Kotariin asti. Ja itse oltiin vähän lapasia ja sitten mailan varressa Kotarissa ja kaverille riitti se yksi juoksu sitten. Mutta kaiken kaikkiaan piste tuli kuitenkin, niin ihan hyvä lopettaa siihen.